pelataan mun kaverin kanssa tätä Warthogista tätä Jagd Tigeria. Ja kiva film. Oh, and this video is recorded in Finnish or no English. Kuvataan tää video suomeksi. No. Viime video kuvattiin englanniksi, mulla on nyt englanninkielisetkin tyypit, jotka puhuu enkkua tai jotka ei oo suomalaisia, niin pystyy myös katsomaan niitä videoita, mitä mä teen. Ja meidän englanninkielen epäselvä. Varmaan on epäselvää. Mikä juttu tässä on, kun noin 2 tyyppiä pääsee spavnaan ja me ollaan tässä junissa? Tää on kyllä tuskaa. Tää ihmettä, se on skämmi. Ei hemmetti kirjausana, mut muuten känsölataan kohta täällä näin. Ei kun me ei saada mainoksia. Ai niin, voi juppe. No me nyt kuka ne rupes punata video. Miks tää, katsopaanko vihollisia spavnaa? Me ei tee spavnaa ykskään tyyppi. Mä tiedän, että tää on flaptia, mutta tää on viisui. Ja T32. Niin, joo. Dogi. No. Mitä? Ei hitto. Tää otti mun full ammon. Tää on niin kummanen tää juttu. Heti kun sä saat uuden ammon, niin mä ottaa sille full loadin niitä. Ja muuten, jättäkää kommentteihin mitä te haluatte, pelataan seuraavaksi. Ja jos ajatuksena ollut, että me tehdään semmonen vähän niinku review Leopard 2.4. No joo, mutta muutu oikeastaan vielä. Että mutsista mun kaveri. Täällä on Renjo. hänen Panzer pataljoonista, koska silloin se mä en oo hoitanut sitä mun toi kämpäksi mitään. Joo. Sitten ei jäänyt mitään jäljellä vasemmalla. Tuolla B-llä. Joo, mä näen täällä kauppeilla. Ei se. Oikein mä kantsin edetä. Mä tiedän. Edessä on jo paljon, mutta mä en ihan näe sitä. Joo, mä Joo, toi talo on vähän edessä joskus. Joo, nyt mä näen. On se joku T44 täällä. Joo, älä ammu. Frontplate. Näyttää sen väppiä täällä. Mitä se on? Toi Weasel selvis. Joo, mä veikkaan, että mä en vielä samaa tapettua. Oh my day. Oh my god. Teetis sellainen vai T44. Sinne meni. Toi jos voinut pettata meidät. Joo. Mä en vieläkään tiedä mikä toi itse. Jos se... Kuitenkin radia. Ja mä voin tappaa se. Onko se siinä vieläkin? Onhan se. Ei nyt se on entinen on mennyt. Mä räjätän se atomeiksi. Joo, tee se nopea please. Se on... mä rikotsettasin sen engine. Kiipa. Ei voi peilata meitä, jos on T44. Oot sä ripeeraa, mutta mä... Joo, mä tuun ottaa tuot eteenpäin mua ammutaan. Mä veikkaan sanoa puskan takan vähän mulle Tarvii aika nopeita apua, aika nopeasti apua. Mä käännän mun aseen sinne, että ampumaan mistä tyyppiä. Etenkin kun meidän vasemmalla on tyyppi. Joo, se on palon takana. Oikein toi Bulldoggi keskittyy. Bulldog saa hoitaa sen please. Toi... Just.
Mä rukoilen, että toi ei oo mikään IS-melo. Kato, tulee kohta. Ei se oo. Mä näen se kupolla, niin taitaa myös se. Älä käänny tolleen. Niinku tossa puskas kämppilässä jotain, joo olet. Missä? Puskas kämppilässä. Mä en tiedä mistään, tossa. Menee se. Oikea suoraan teineen. Onko? Oh shit. Kiitos. Joo, mun träkki. Ei. Mä kannatan tulla auttaa toi kerran kakkoseen. Mutta jos tää nyt reloadaa, mä saan tää. Nyt spamnaa tänne kuitin mukaan. Okei, onneksi mun toinen träkki ei oo mennyt, niin mä voin. Se oli tommonen. Joo, ei ehkä oo minne mä spaamina sit. Ei happe, siellä on IS-3. Siitä jos me spamnattiin tänne. No sitä minäkin eivätkä nyt spamnataan joku kuitin nevaa. No jep. Mä en sattuu A-pointilla, ei täällä. Joo. Mennään B:lle. Mennään B:lle, kun ne tähtää kautta niputtaa noita tyyppejä tuolla A:lle. Eikö sulla oo H:ta? On mulla H, mä olin vaan P. Miksi sä B:n otit? Minä tein. Mä en näe paljon eroa näissä, että kummallakin on saman verran ammuksia. Tai samanlaista ammuksia. Oolo enemmän armoria. Ehkä sillä on enemmän armoria. Mitä se voi hyödyntää? Turretista. Täällä on enemmän armoria sen weak spotissa. Onks ne vain noit turretsia? Aivan oikein. Mä kuitenkin saa vielä ton paikan kahteen ja Ei mä olisin voinut selvitä äsken, mutta jos mun ympärillä ei ois ollut 10 eri tyyppiä. Mä kyllä voinut selvitä, että niinku Tämä toiseen tyyppiä sieltä oikeesti jos just T4 ja nelosta. Jos se bulldogi ois hoitanut hommaa, se oltais tässä. Eikä kunto snipe. Ei. Mikä äijä näyttäis mitään? Lentokonetta. No niitä on aina välillä jättää. Ja by the way, kato, kannattaa tarkkailla vasemmallekin. Sun ei enää tarvii, mun pitää. Mä en kerta päästä ton A, että se ei mitään sokamenossa. Kuinka monta heavy-tankkia? Hetkinen. Se on joku pari IS-sää varmaan. Joo. Siellä on joku light tankki flankänne. Joku BTR-80 minä. Se on BTR-80. Äänistä kuukia äänillä. Oh my god, tuolla on niin paljon tyyppejä. Okei, no mä löysin yhden surkeimman asian maailmassa. IS-3! Tapettu! Niin, jos se on sivu. Joo, sivusta sen pystyt pennata helposti. Mä oon tässä sun takana. Joo. Okei, tää on ehkä vähän huonompaa. Jos apuja tarvitsee. On kyllä tosi hyvä paikka. Tuo sun pääkin
Edessä on joku IS vaan. Niin mut pommitetaan. Joo, ei oo joo, no okei, nyt se tapettu. Mua kerran jo yritettiin. B-kandeen vaan. Toi täysin tappo kaikki. Kyllä. Missä? Näkyy jostain tuolla. Mä en tiedä, jostain ylempää. Joo, tuo, markki. Onko? Heavy-tankki, oota. Mä näen sen, mä voin ampua. Onko jos se sit aivo? Joo, Mä näen. IS-3. Se on IS-3. Bye bye. Mitäs mä voin tehdä asialle? Mä en tiedä, mun näkyy, että pommitettiin just äsken. Mikä hitto toi on? On mä päässä. Löysin kuin SPAA. Se on kova. Joo, mä tuun vielä Miten se on ränkannut mun shotit? En tiedä. Kuolis nyt. Miten se on hengissä? Hittoiko jo high explosion? Kuolen nyt, kiitos. Hitto sillä on tracki. Juu. Missä IS-3 on? Tulee kuin medium tankki. On mä näin. Mutta on varmaan seuraavaksi panteen alan tästä T44. Täällä on T44. Joo, musta tuntuu, että vähän hävitty tää peli. Ja IS-3 jossain. Musta tuntuu, että se on varmaan se sama. Ei oo. Voi olla. Third person shotti. No penni. Missä se on? Onko se ois kaudattu vai? Mä tapaan sen nyt. Ei mitään. Mä rikotin se turreti. Menee enää SPA, missä se... Ja mun barreli meni. Missä se IS-3 on? Niitten tuolla spawnilla. Mä voin yrittää markata se. Tossa. Tossa kun näet on heavy-tankin symboli, se on siinä. Mä en pysty nyt kun mä hoidin yhdestä SPA. Kerro tappo mut. Mä oikein... Tää on vähän ärsyttävää SPA. Kuollut kohta. Ja mä hitto taas spawnasin tänne. Se oli pönkengiin, mikä jää T3, mikä tämä on? Voidaan hyvin. Hiukan pönkengiin. No se on oikeesti kiinalainen viekuri. Mikä on CSD 63 kautta PG? En minä tiedä. Ne Kun siis... Ja, se pönkengiin voima. Se käy jäänyt kohtaan. Pönkengiin. T3D, niin se on oikeesti SPA voima kiinalla. Onko? Tää peli, meitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mä oon niin hidas, voit sä työntää mulle vauhtiin. En pysty. Mä vaan hävittäin 6 jäljellä. Nyt enää 5. Joo. Aika tiukaks meni tää peli. Oli vaikea veikata, kun voitti. Joo. Pommi. Ouch. Mun gunneri. Älä. Ei se oo. Sä voit pantaa kenties. Ja mun gunneri on takaa. Sitten on T4 400. Se on... No mä tiedän. Jostain. Onko se tossa käpillä? Se kyllä ampui jostain tuolta. Ei oo siellä, kun se on jossain tuolla metässä.
Niinku tuolla. Se on käpin. Onko? Joo. Joo, se on siinä käpin niinku aivan tiiäks se tie siinä. Niin se on just siinä. Se on päättymässä. Se on siinä niinku. Katsotaan siis se on niinku jossain tossa. Mitäs tota jossain niinku tossa. Hittu kun katsoitte video. Hittu kun katsotte videon, jos katsotte näin pitkälle. Nähdään seuraavassa. Oot legenda.